Mitä tehdään, kun on tylsää? Kerropa sinä. No, kun on tylsää, niin silloin kuunnellaan vaikkapa musiikkia. Mutta minkälaista? Sellaista, mistä tykkää. Minkälaista musiikkia sinä kuuntelet? No, Parassa on sitten vähän. Mutta minkälaista musiikkia Pinja. minä kuuntelen? Minä kuuntelen poppia. Käännäs vähän tänne päin, niin tulee enemmän vähän valoisuutta tänne huoneeseen. Kun on tylsää, katsotaan elokuvia. Ne voi olla rakkauselokuvia tai toimintaelokuvia tai jännityselokuvia tai kauhuelokuvia tai komediaelokuvia tai rakkauskomedioita. Tai, mutta minkälaisia elokuvia me katsomme? Minä tykkään katsoa Harry Potter-elokuvia. Minkälaisia elokuvia sinä, Veera, tykkäät katsoa? No, enemmän kauhuelokuvia ja toimintaelokuvia. Mitkä ovat sinun lempikauhu- ja toimintaelokuvasi? The Collector on lempikauhuelokuva. Ja toimintaelokuvasta en osaa sanoa. Minun lempielokuvini ovat Harry Potterit. Sitten, mikä se oli? Hamekytät ja Paranormal Activity. Ne on hauskoja. Tai hauskoja jänniä. Joo. Mitä muuta tehdään, kun on tylsää? Soitetaan kaverille. Mutta kenelle soitetaan? Veeralle. Tai Pinjalle. Ring ting. Ring ding dong. Mitä muuta tehdään, kun on tylsää? Ollaan tietokoneella. Tai tabletilla tai puhelimella. Ja missä sivustoilla silloin käydään? Pinjas Live. Eli se kirjoitetaan P, I, N, J, A, Z, .blogspot. Fi. Niin. Käykää katsomassa. Mä teen sinne kirjoituksia. Ne on ihan kivoja. Missä muualla käydään, kun on tylsä ja mennään tietokoneelle tai tabletille tai puhelimelle? YouTubeen. Piti just sanoa. Sitten jos te olette Fasessa, niin varmaan siellä on niitten ihan kivaa. Tai Mä en oo. en mäkään. Joten Tai Instagramissa. niin siellä ollaan molemmat. Juu. Ja mitä muuta tehdään, kun on tylsää? Katsotaan televisiota. Mutta mitä kanavia? TV5. Soap. 4. 3. 2. 1. 7. 8. 9. Onks 10 enää? Se varmaan. Joo. 10 siis. 11. 12. 13. 14. Ja niin edespäin, kunnes tulee 50 eli MTV Finland. No ja kyllä se on 43. Se on 50. Okei. Okay. Ja mitä ohjelmia silloin katsotaan? Riippuu mitä tulee. Minä tykkään katsoa MTVltä Upward-sarjaa. Hollywood Heights on mun mielestä paras. Salatut elämät. Simpsonit. Joo. Dudesonit tuli taloon. Viidakon tähtöset. Vauvaöljyä. Olit niin hauska. No niin.
Katsotaan elokuvia. Sä sanoit sen jo. 70 Show. Niin. Pulmuset. Mm. Ja. Niin. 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 Tätä kaikkea tehdään, kun on tylsää. Niin. Nyt sanomme teille hei hei ja näin edespäin. Kommentoikaa ja tilatkaa kanavaa.